Terve Roni. Pari ekaa Race Pro-sarjakisan kellotettua kierrosta takana. Onko fiilikset nyt kääntynyt päitsiin? 2 viikkoa sitten vielä sanoit, että ei. No siis joo, sanotaan, että kyllä on kiva ajaa ja tuntuu pyörä tosi hyvältä ja kyllä mä tykkään. Hieno reitti on tässä miettisillä, että kyllä on hienoa, että tämmöisiä sarjakisoja järjestetään, niin näkee vähän omaa vauhtia ja kuntoa ja näkee missä on kehitettävää enää. Millä pyörällä sä ajat? KTM. Tää on 2-puolikas vai 300? No se on 2-puolikas 200. Onks tää se peli, jolla sä tuut Päitsille lähteä? Ehkä. Silloin kun sä lopetit, niin sä et ollut silloin vielä kokeillut tätä 17 mallin kotari. Onko sun mielestä iso ero pyörässä tapahtunut? Nyt ajatellen tää uusi 17 vuosimalli. On se niin kuin silloin 2015, kun mä ajoin viimeksi näillä KTM-pyörillä, niin kyllä on taas harppaus eteenpäin tullut, että se on tosi hieno geometria pyörässä ja moottori on äärettömän hieno ja iskuvaimentimet on tosi hyvät, niin kyllä tämmöisellä on kiva tehdä töitä. Toi kun tuossa katteli sun ajamista, niin ihan kun ei olisi taukoa takana ollenkaan. Sä oot ilmeisesti reenaillut kuitenkin tauon aikana, kondis on pysynyt yllä ja niin päin pois. Joo, siis kyllä en mä oo niinku laakereille jäänyt makaamaan, että kyllä niinku ihan salireeniä ja kuntopuolta on tehty, että en mä tiedä onko me yhtään sen huonommassa kunnossa silloin kun mä ajoin. Et ajokunto on ehkä vähän huonompi, mutta tässä se joka kerta kun ollaan ajamassa, niin se kehittyy vaan paremmaksi ja kyllä mä tiedän se itse, että mä oon valmiina Päijänteellä. Sä käyt ajamassa nyt Päitsin esikisoina pari SM:ää eli normikattauksella lähdet Päijänteelle. No se on vielä avoin vähän, että mitä mä ajan tossa noin talvella, mutta kyllä mä kisoissa tuun käymään. Ainakin sä ajat vielä 1 kierroksen Race Pro-sarjaa tässä nyt. Kyllä, mä tästä vielä 1 lasken ja sitten täytyy jatkaa varmaan reeniä vähän sen jälkeen, että saadaan tunteja mittariin ja varmaan illalla sitten vielä pimeeseen mennään ajamaan. Oho. Saa saada paljon tunteja vaan. No mut ei muuta. Valmistautumaan seuraavaan kierrokseen. Kiitoksia tästä. Kiitoksia.